No niin, eli monet kysyvät, että miten tämä taulukiskojärjestelmä toimii. Niin taulukiskot kiinnitetään tonne katon rajaan. Tämä on kuviteltu katto tämmöisillä messinkinapsuilla ja ruuveilla. Noita tulee noin 6 kappaletta per 2 metrin pätkä kiskoa. Ja sitten kun ruuvit on valmiina siellä seinällä, niin tämä kisko tuodaan siihen päälle ja näin napsautetaan paikalleen. Ja tämä kestää nyt sen 25 kiloa metriltä. Sitten meillä on näitä lankoja, näitä koukkuja. Tää on tämmönen mallipala, ne ei oikeesti ole näin lyhyitä. Niin tämä lanka tuodaan tuonne kiskon uraan näin sivuttaisasennossa ja käännetään alaspäin. Sitä voi sitten liikuttaa sivuttaissuunnassa miten haluaa portaattomasti. Ja sama juttu tälle koukulle, tätä pystyy liikuttamaan tässä langalla portaattomasti. Koukkuja on kahdenlaisia. On tämmönen isompi, vahvempi zipper-koukku. Tämä pitää 15 kiloa, paitsi tällä teräsvajerilla se itse asiassa pitää 20 kiloa. Mutta sitten tuolla muovilangalla se pitää 15 kiloa. Ja tämä pienempi Smart Spring-koukku, se pitää 4 kiloa. Niitä voi tässä langalla vaihtaa paikkaan. Kuten näette, niin aika isoja tauluja pystyy ripustamaan näillä langoilla ja näillä koukuilla. Nämä ei kuitenkaan paina edes sitä 10 kiloa nämä taulut. Eli 2 langalla ja 2 koukulla kun ripustaa, niin pystyy ripustamaan paljon isompiakin tauluja sitten vielä kuin nämä taulut. Ja sitten niitä voi ripustaa myös 2 päällekkäin, niin kuin tässä näkyy esimerkkeinä. 2 lankaa, mutta 4 koukkua. Eli suurin piirtein samankokoiset taulut pystyy tällä tavalla ripustamaan päällekkäin. Myöskin vähän erikokoisia tauluja pystyy ripustamaan. Ja täällä ne sitten pysyvät hienosti seinällä ilman ylimääräisiä reikiä.